näitä maisemissa kävellä. Mä kyllä tykkään tästä metsäisemmän, Eikö? Lapin maisemasta. Täällä sitä ollaan taas. Tällä kertaa vähän tiiviimmällä porukalla. Ollaan Juhon kanssa menossa Kaldivin erämaahan. Tai oikeastaan ollaan jo siinä ihan rajamailla. Itselleni ensimmäinen kerta Kaldivissa, Juholla jonkunlaista kokemusta on. Ja tässä ollaan ensimmäinen tämmönen nyppy kiivetty tämmöistä vähän niinku hiekkasta mönkiä tai melkein autotietä. Ja nyt sitten siirrytään tonne varsinaisesti vähän retkeilyllisempään maastoon. Meillä on siis tällä reissulla semmonen kaksosainen suunnitelma. Eli meillä on tällainen tupla backrafti, kahden miehen tai kahden naisen, mutta tässä tapauksessa kahden miehen mentävä backraft mukana testissä ensimmäistä kertaa. Ja tämä ensimmäinen osuus tästä retkestä, niin kävellään tonne kohteeseen. Meillä on yksi välileiri, sitten kävellään niin sattuun perusleiriin, ollaan siinä parioita todennäköisesti. Ja sitten lähdetään meloen takaisin vähän sen joen melottavuuden mukaan, että joko välillä vähän raahailee ja kävellä, mutta periaatteessa tavoitteena, että päästään takaspäin melomaan sit sillä backraftilla varmaan 2 yön taktiikalla se paluumatka. Ja sitten tullaan tonne tien varteen muutaman kilsan päähän lähtöpisteestä ja koitetaan siitä selvitä takas aloitukseen. Siinä, että vaeltaa keskellä yötä on omat hyvät ja huonot puolensa. Huono puoli on se, että rupeaa vähän rammasemaan ja väsyttämään, mutta hyvä puoli on se, että voi päästä näkemään melkoisia maisemia ja auringon nousuja. Mutta nyt alkaa tuossa häämöttää meidän ensimmäinen suunniteltu leiripaikka. Ja katseltiin vähän tässä samalla sääennustetta ja huomenna rupeaa satamaan ja sataa ilmeisesti aika lailla koko päivän. Että sinänsä ihan hyvä, että saatiin käveltyä sinne, mihin oli tarkoitus. Ei tarvitse huomenna niin paljon sateessa kävellä. Mutta tästä vielä pikku viimeinen rutistus. Tiputetaan tonne alas laaksoon ja nukkumaan. Näin se on. Tuo kivi tulee tuohon. Tervetuloa joukkoon iloiseen. Tepetsi laulu lätäsemään.
Käytiin nukkumaan aamulla ja herättiin aamupäivällä. Muutaman tunnin unet pohjalla ja tuossa katseltiin sääennustetta tosiaan, että koko tämä päivä melkein 100 aamupäivää lukuun ottamatta ja sen takia tässä vähän tarpeettoman lyhyillä yöllä koitetaan aamupuron jälkeen jatkaa matkaa. Päästäis tonne leiriin sitten jatkamaan unia, kun sade alkaa enemmän. Katsotaan miten käy, onnistutaan. Ollaanko me suunnassa vielä? Niin ollaan. Joo, nyt kohta palo kun loppuu tästä, niin voi ottaa kompassin sille. Lähteä oikumaan kohti leiripaikkaa. Siellä näkyy ensimmäinen leiripaikka. Jes. On sen näköinen, kun suunnilleen oli ilmakuvissa. Joo, tohon me suunniteltiin menevämme, eikö hetkinen tuon. Vielä näyttää tää kalapaikka ehkä vähän tämmöseltä mitään sanomattomalta, mutta tähän tulee virtaa molemmista suunnista ja on tämmönen pieni koskipätkä ja toisella puolella kans, niin voi hyvinkin olla kalapaikka. Jos toi viime fisketur meni semmosella vähän uudenlaisella perheenisien aikataululla, että mentiin aina ennen puolta yötä nukkumaan, niin nyt on ollut taas tämmönen tyypillinen, hyvin erikoinen unirytmi. Ollaan nukuttu vähän miten sattuu ja kun tänne leiriin tultiin, niin täällä satoi oikeastaan koko päivän ja meikäläinen nukkui aika lailla koko päivän. Välillä herättiin, pelattiin vähän jatsia ja Juho kuunteli musiikkia ja teki lopuksi meille ruuan tässä. Nyt kello on 3 yöllä ja varmaan tässä käydään nukkumaan hiljalleen. Ja katsellaan sitten huomenna kalahommia. Pitäisi olla vähän kuivempaa. Hyvää huomenta. Huomenta. Siitä huolimatta, että viimeisestä about 17 tunnista olin nukkunut tai on nukkunut 14 tuntia, niin vielä olisin pystynyt jatkaa unia. Mutta nyt ruvetaan tässä heräilemään uuteen päivään. Palataan normaaliin retkeilyrytmiin. Aloitetaan kalastus. Viimein. Lähdetään tästä meidän leirin edustalta varmaan ja kokeilemaan ja sitten ehkä edetään. Tehdään ehkä päiväretki jonnekin. Ei ole vielä ihan tarkkaa suunnitelmaa tähän päivään, mutta lähdetään tässä tutkimaan. Ja mitä ihmettä? Täällä on yöaikana joku laittanut teltan ihan viereen.
Joku raja tässä voisi olla, ettei ihan laitettaisi kuitenkaan kylkeen. Mikä mies? Minä on Topi vaan. Topi vaan. Niin on samannäköinen mies, ettei vaan Juho-pojan velipoika. Minä on Juho vaan. Joo, Topi ei päässyt ihan samaan aikaan lähtemään meidän reissuun, niin se sitten eilen laukko tuossa koko päivän teki matkaa ja saapui tänne yön siimeksessä. Ja on nyt loppureisun tässä meidän mukana. Tervetuloa. Kiitos. Tässä ollaan seurattu, kun tuossa Suvannossa, niin aina siellä täällä pintoa. Vaikea vielä sanoa minkä kokoisia kaloja, mutta ihan hyvä lähtökohta, että jotain elämää tässäkin on. Ja se on kotiahon liitsimiehet valmiina. Kalanpyynti. Mä otan videolle ensimmäiset heitot. Antaa ampua vai? Ensimmäinen mies ulkona. Siis tällä puolella. Joo, ei meidän tää leirimonttu niin ainakaan tähän aikaan päivästä niin antanut vielä mitään kummosia säväyksiä, niin lähdetään pikkasen etenemään pidemmälle. Jokea alaspäin tai ylöspäin. Me ollaan vielä ihan päätetty kumpaan suuntaan lähdetään. Joku peto siellä on. Ensimmäinen kala. Jaa, Juho sai kalan. Mennään katsomaan minkälainen. No niin, sieltä napsahti reissun ensimmäinen parempi kala. Pikkasen vaikeeta on ollut. Vähän tuntunut siltä, että en tiedä onko pohjoistuuli vai mikä, ja noi joet, mitä ollaan nyt kolluttu tai jokipätkä, niin on ollut aika matalaa. Että olisi toivonut, että semmoista 30 senttiä enemmän vettä olisi ollut, mutta sieltä sitten Juho onnistui onkimaan räikeän värisellä lotolla niin hienon kalan. Passeli ruokakala meille. Jep. Karkkilotolla. Topi heitti vähän perholla paikkaa tuossa, mutta sitten mä kysyin, että onko sitä virvellä heitetty. Ei ollut. Pari heittoa, niin se oli siinä. Kävi useamman kerran kiinni, että en tiedä mikä, oliko vähän huonolla syönnillä, eikö se ollut ihan värikohilla vai mikä, mutta onneksi sitten lopulta jäi kiinnikin koukkuun. Oli meille tärkeä kala nyt, kun ensimmäinen parempi kala tälle reissulle. Mitä se meillä tänään valmistuu? Riisit on tuolla padassa ja
kypsinä ja tässä on sitten harjusta ja taitaa vähän palanpäännikkeeksi meetwurstia siihen. Ei tullutko yksi kala, niin pakko se vähän jotain muutakin. On mitä mustikoita. Kuvaatko sä? Joo, mä otan sulta tämän mukaan. Poimi vaan rauhassa mustikat ensin. Mulla ei oo tässä mikään kiinni. Noniin. Myöhäinen lounas on syöty ja lounan jälkeinen siesta vietelty ja nyt lähdetään iltakalaan ja lähdetään tutkimaan tämän joen jokiseudun niin kuin yläjuoksun puolta. Tää vähän levenee tänne, ehkä pikkasen vesi lisääntyy, mutta vähän itse asiassa Ronella skautattiin tätä etukäteen, että tässä näytti, että se on jonkunlainen syvempi uoma ainakin välillä. Toivotaan, että se pitää paikkansa. Varmaan tosi matala toi loppiliuku tossa, lähes olematon, mutta muutamalla heitolla perholla kokeillaan sekin. Tämmöisissä paikoissa, missä ei muut ole todennäköisesti hetkeä kalastanut, niin voi hyvinkin olla, että joku isompi kala eksyy illalla tommoseen pienimuotoiseen paikkaan. Se on vaan sitten eri asia, että saako sen tartutettua. Kokeilin vaihtaa puolta, jos tää puoli olisi pikkasen syvempi. Ja ainakin näyttää, että tää ranta on syvempi. Katsotaan miten mun käy. Tää on syvempi ranta. Ei oo ruohoa. Ei. Mä luulen, että mä kohta tästä joku saan. Tuossa on varmasti keskellä vähän syvempi uoma, tai ainakin se olisi se toive. Sinne uomaa heittelee ja toivoo, että sieltä joku lähtisi seurailemaan. Ahven tuli perässä. Ei kun harjus toi on varma. Pieni harjus. Nyt on kala. Ihan hyvä kala. Ei oo haukia. En usko. Näytti harmaa, tai siis hopeiselta. Veikkaisin harria. Ihan hyvä, hieno harri. Hyvä harri, onpa komea evä. Oh. Haavi väärällä puolella. Yeah! On täällä kaloja. Saatiin vähän niinku kalareissun tuntuakin täällä. Taas mittakalalla. On se. 4,7. Ihan hieno harjus. Ensimmäisessä kalaksi varsinkin. Itselleni ensimmäisessä kalaksi. Noniin, Opa sai toiselta puolelle ensin hyvää harria. Topi sai heti perään tuommoisen 40 ainakin ruokakalaa. Nyt on kyllä mukava, kun ei tule liian helposti kalaa, niin sitten kun tulee, niin niitä ihan ilolla ottaa syömisiksi asti. Kävi kala. Nyt se on siellä. On hieno kala.
Ihan komea harri tämäkin. Ei ehkä ihan yhtä iso kuin edellinen. Vaihan pikkasen loton väri, en tiedä oliko mitään merkitystä. Oli siinä välissä vähän hiljaisempi jakso. Vesi on tosiaan täällä päin ollut poikkeuksellisen matalalla, eli on ilmeisesti ollut tosi kuiva kesä. Ja se tekee sen haastavan tähän kalastukseen, että esimerkiksi noi pienten koskien niskat ja loppuliuut on aika kuivia ja niissä on niin kuin olematon virta. Et normaalisti paremmalla vedenkorkeudella nuo niskat ja just nämä koskien jälkeiset loput ja jopa koskien välissä voisi olla hyviä poteroita kaloille, mutta nyt käytännössä mitkä meille antaa niin kuin mahdollisuuden hyvälle kalastukselle on nämä isommat suvannot ja näissäkin vielä pitää etsiä se syvempi kohta. Mutta nyt on tässä hiljaisemman alun jälkeen niin ainakin allekirjoittanut pääsi mukavasti kalan makuun ja ilmeisesti toisellakin puolella Juholla ja Topilla oli joitain tärppejä ainakin ollut, mutta nyt niin kuin vaikkei varsinaisesti kalakiintiö olekaan täys, niin ehkä ainakin hetkeen nyt henkilökohtainen kalakiintiö on täys, niin kerkee tässä pitää vähän fiilistelytaukoa ja vähän snäkkiä ottaa ensi hätää ennen kuin päästään kalaa paistamaan. Mikäs täällä ollessa erämaassa? Tuohon tuli säikähin oikein, kun hauki oli tullut ihan tähän jalkojen juureen. En tiedä näkyykö se tuossa. Varmaan säikähtää, jos laitan GoProon. Tuossa. Ei ole kovin säikkö. Voi olla, että täällä kun ei tapaa ketään kalastajia tai ihmisiä, niin ei osaa oikein pelätäkään. Olipas erikoinen episodi tässä. Ei ainakaan itselle sattunut aiemmin. Samalla kun pidin tässä taukoa, niin huomasin, että tommonen hauki ui tuohon rantaan ja se on itse asiassa edelleen tossa. Ja se ei ole tosta mihinkään poistunut, vaikka mä oon välillä sitä säiköttänyt ja kävin sitä GoProllakin kuvaamassa ihan läheltä. Ne ei ilmeisesti ole täällä kovin arkoja, kun ne ei ole tottunut pelkäämään mitään isompia ihmisiä tai kalastajia. Ja sitten mä jossain vaiheessa kokeilin, että mitä tapahtuu, jos sille jotain heittää. Ja mulla oli tuossa ton harjuksen pikkasen perkuun jätettä, niin heitin sille tohon ja ihan ensimmäisellä kerralla se kävi siihen kiinni, mutta mulla ei ollut kamera päällä ja heitin sitten toisen kerran ja hetken päästä se tosta pohjasta sen haki pois. Joo, se haki perkuun jätteen siitä. Mä heitin sille testiksi tohon vähän suolenpätkää. Olisin hakenut sen pois kyllä, jos se ei olisi ottanut sitä, mutta kyllä se näköjään kelpasi tuolta pohjastakin. Ottaako toisenkin? Ottaa. On se kova peto. No eipähän mennyt hukkaan nekään perkuujätteet. Jack Lynxia en tolle heitä kyllä. Siihen vedän raja.
Eipä ole kyllä aiemmin tullut haukea tälleen ruokittua. Jospa se ei nyt tarttuisi mun vieheisiin heti tän perään. Siellä on jotakin. Siellä on jotakin. Se on. Aivan nätin hypy otti tuossa kanssa äsken. Joo, kerkis kaivaa kamera. Oi, nätti kala. Tässä on semmonen vinkki myös, että jos ei ole varma, että aikooko kalan ottaa ruuaksi, niin se melkein kannattaa tuossa haavissa, jos haavi on vaan käytössä, niin pitää tuossa veden alla. Se on paljon parempi siinä sitten operoida, että voi päättää, että ja voi periaatteessa mitata tuossa. Tämähän on nyt reiluston mitallinen, mutta jos vaikka olisi semmoinen tilanne, että ei olisi ihan varma, niin tässä haavissa on hyvä sitten vähän tarkemmin mitata, että onko ruoka kala, mutta eiköhän me tää oteta. Tänään on räikeät lotot pelittänyt. Jep. Nyt päästäänkin sitten iltapäivälliseen tekkoon. Tommonen sieltä tuli. Mun tämän päivän 3 kalastani pienin. Eli loppujen lopuksi ihan hyviä ruokakoon kaloja. Suurin 4,7 tää on nyt sitten pienin. Ja kun teillä ei ollut niin onnistunut reissu, niin se on hyvä, että jollain onnistuu. Niin meillä on vähän niinku kaikille yksi kalamatka. Juha yrittää pestä käsiä, mutta ei pysty, kun tappajahauki hyökkää. Nyt ensin hämy, varo. Ei lähde pois, se vaan menee tuohon vähän matkan päähän. Tuleeko taas? Tulee. Ja se nopsaa kädet. Älä leiki hengellä. Siihen se jää möllättä. Kolme nälkäistä miestä, niin pistettiin iso satsi karriharria tulille. Tulee uni hyvin. Jep, kyllä maistuu. Meinasinkin kysyä just, että onko Topi tehnyt. Tai onko Topi syönyt karriharria. Joo, niin se oli. Justi tässä. Jopa minä olin ensimmäistä kertaa varmaan ikinä niin veitten varassa. Yeah. Karriharri on aika armollinen tommonen ruoka, kun siinä voi vähän niinku veistellä vaan. Nyt ollaan saatu tämä vaellus kalastuksen puoleltakin tämän päivän merkeissä niin kunnolla käyntiin. Ja tuossa kalasteltiin tää päivä näitä niin kuin lähipaikkoja tästä leiristä ja huomenna varmaankin lähdetään tekemään päiväretki. Skauttailtiin vähän tuommoista järveä, mitä voisi käydä tuossa muutaman kilometrin päässä kokeilemassa. Ja oliko niin, että vähän mietittiin, että jos sinne raftingin kantaisi? Joo. Voisi olla, että hyödynnettäisiin backraftia muuhunkin kuin pelkästään etenemiseen täällä. Eli kalastusmahdollisuudet lisääntyy, kun pääsee vähän kauemmas rannasta. Mutta katsotaan huomenna, minkälainen järvi on, että päästäänkö miten hyödyntämään. Toivon mukaan päästään.
Hyvää huomenta. Huomenta. Heräsin siihen, että teltassa rapistellaan jotain. Hyvä arvuutella, että mistä tämäkin on otettu täällä. Joo, kasaa palapeliä, mutta sä äsken tuossa fiilisteli, että kerrankin on niin iso kartta, ei tarvitse pelkällä puukonkärjellä jostain pikkukartasta yrittää tiirustaa. Mutta... Niin. Ja viitellään kaikki 10 karttapalaa tuohon pihalle, niin melalla pystyy näyttämään. Ihan aina ei ole näin paljon paperia meillä mukana, mutta tällä kertaa lähti vähän enemmän. Alkaako hahmottua? Alkaa. Kato, tuolla näkyy veneenlastauspaikka, eli tuolta noustaan sitten maihin. Täältä tullaan jotakin reittiä. Räfti hommi. On. Tuolla on vapaa teline kaarelle ja menoksi. Terve. Moro. Kuinka sä täällä nukutti? Aika hyvin. Meinaatko saada kalaa tänään? Kyllä mä ajattelin, että jos sitä muutamaa saisi. Näihin tunnelmiin. Siinä kävi ehkä vähän tän puoli näitä pikkutuikkeja isompi tuikki. Koitetaan sitä tässä Perholla metsästä. Laihoin tuloksin toistaiseksi. On siellä. Joku sieltä otti. Ei se ihan turha perhomies ole. Aika pikkunen kala tuntuu tulleen aika. Juu, se ei oo iso. Pikku harjus. Kala kuitenkin. Oho. Tähänkö tulee tämmönen pieni alamittainen, selvästi alamittainen kala. Ja yrittää päästää se vaikka silleestikin, että ei kosketa koko kalaa. Otetaan perhosta kiinni ja nätisti noin. Sinne se pääsi jatkamaan eloa. Kalalle mars! Tässä juomataukoa pidetään. Ollaan menossa nyt päiväretkelle tonne vähän kauemmas järvelle ja keli on aika sopiva tähän vaeltamiseen. Ei oo jostain syystä ollenkaan ötököitäkään. Eikä oo muutenkaan oikein reissussa ollut ötökkää, mikä on kyllä ihan tervetullut. Rinkat on aika isot, mutta se ei oikeastaan kerro mitään niiden painosta, nimittäin siellä on liiviä ja semmoista räftikamaa sisässä, että aika kevyellä kantamuksella päästään painoon. Nyt saavuttiin tänne järvelle ja ihan lupaavan näköinen. Vähän syvenee tuosta rannasta, mikä on aina olennaisen tärkeää, että vähän löytyisi ehkä parempia kaloja. Joskus semmoista matalistakin löytyy, mutta on se kivempi kalastaa ja se on pikkasen syvempää. Pistetään räfti vesille. Juho rupeaa siitä täyttämään. Meillä on siis tää massiivisen kokoinen kaksikko. Topilla on toi normaali malli, mikroräfti. Joo, tää on parrakuda. Ei olla tällä aiemmin kalasteltu, eikä puljattu muutenkaan. Ihan mielenkiintoista nähdä, miten tää soveltuu tähän hommaan. Tuolla äkkiseltään voisi kuvitella, että toi pienempi yksikkö on ketterämpi, mutta myös sitten vähän pyörii helpommin ehkä. Ja sitten tää luulisi, että tää on suuntavakaampi ja ei ihan niin
ketterä. Mutta sen näkee kohta, voi olla. Valmistaudutaan myös olemaan väärässä. Taitaa selkänä hienostuu aika paljon, eikö niin? Ei se mennyt mitä liian 2-3 minsaa. Muutama minuutti. Ei tuossa kauan mennyt. Vaikka onkin iso paatti. Oi. Tajulla. Mikäs meillä siellä on? Tää on tämmönen kätevä vapaa teline Backcraftille. Voidaan vähän uistella. Kyllä. Tää on ihan tämmöset teltan kaaret ja sitten pari tämmöstä putkenpätkää ja reikiä, niin niistä tulee ihan kätevä vapaa teline. Se on siinä. Sitten vaan täytetään räfti vielä, niin se pingottuu tuohon aika hyvin. Just oltiin tuossa virittelemässä kameraa hollille, niin täällä on jo ensimmäinen kala kiinni. Tuntuuko miltä? Ihan hyvä, Harri. Ihan hyvä. Ihan hyvä, Harri. Ja ehtii, kato. No ei. Ajattelin, että säikähtähän se vähän kun laittaa haaviveteen, mutta oli niin nopea kuopas. Ja irti tosiaan nopeasti. No niin. Ei ole tyhjä järvi tämä. Aika hienon näköinen muuten tuo. Niin on se evä, on se pärjää. Niin tuo maa. Niin. Molemmat. Hyvä taas steroidia tseeros. Oli tarkoitus puhua, että minkälaisia hyötyjä Backcraft voi tuoda kalastusvaeltajalle, tai vaeltajalle myös, mutta ehkä tässä tapauksessa kalastusvaeltajalle. Ne, jotka on katsonut näitä meidän porukan vaellusreissuja, niin on huomannut, että melkein jokaisella reissulla on ainakin yksi Backcraft ollut mukana, ja jollain reissulla useampiakin. Esimerkiksi Vätsäri oli semmoinen maasto, missä kaikilla oli Backcraftit mukana, ja ne myös tosi paljon hyödytti siellä, koska se on tosi sellaista, niin kun maasto on hankala kulkea, mutta sitten Backcraftilla päästiin vesien yli tietysti tosi hyvin liikkumaan ja nähtiin tosi laaja alue. Ja totta kai se tuo tosi paljon hyötyä myös siihen kalastukseen. Eli pystyy vetoistelemaan niitä siirtymiä, jos liikutaan. Tai sitten pystyy ihan erikseen, niin kuin nyt me ollaan tultu tämmöiselle järvelle, joka me nimenomaan Backcraftilla halutaan tutkia. Eli esimerkiksi jos ranta on matala pitkälle tai jostain syystä kalat pyörii tosi kaukana, niin se Backcraft tuo sen tarvittavan lisäulottuvuuden siihen. Tuleeko Juhalla muuta mieltä? Ehkä sitten joissain tilanteessa yhdellä vaelluksella meillä oli niin, että oli yksi Backcrafti ja mentiin joen yläjuoksulle ja sitten niin lähdettiin etenemään alaspäin sieltä, niin pystyi laittamaan aina tavaraa sinne Backcraftiin sisälle, että yksi melo ja muut pystyi keveillä rinkoilla kävelemään sitten alavirtaan päin ja seuraavaan leiriin. Niin se vähän helpotti kulkemista ja sitten toisaalta pystyttiin käyttämään järvillä sitä myös vaikka vuorotelleen apuna kalastuksessa. Joo, ja se mikä oikeastaan liittyy ihan perusvaeltajalle ja liittyy myös kalastusvaeltajalle on se, että jos tulee vesistön ylitys ylipäänsä, ja jos reitti haluaa suunnitella jonnekin kohteeseen, missä on joko liian iso joki kahlattavaksi, niin kuin meillä on ollut, tai sitten tulee joku järvi ylitettäväksi, niin Backcraftin avulla sitä reittiä ei tarvitse tehdä pitkällä kierrolla, kiertää sitä jokea tai kiertää sitä järveä, vaan voi laskea niin, että me melotaan tuosta yli. Ja se koskee yhtä lailla vaeltajia kuin kalastusvaeltajia. Siinä varmaan ne tärkeimmät. Ja ehkä niin kuin se, että jos ei ole kokeillut Backcraftia, niin se on aika lepposa tapa vedellä tuolla hienona kesäpäivänä tunturissa jollain Tunturijärvellä. Se on aika eksoottinen vielä siihen nähden, että heittäisi rannalta, niin se, että siellä pääsee uistelemaan ja heittelemään vaikka perhoa keskellä erämaista Tunturijärveä. Näyttää pieneltä.
Aika pikku purkki on ton meidän freestylian rinnalla. Katsotaan kompensoiko tai korreloiko kalan saanti. Vapa meinas heti lähtee. Liian rivakka mies. Aika vakaa. On varmaan. Oi vitsi, se menee hienosti heti. Joo. Joo, tää ei kyllä pyörähä joka melan vedolla. Pysyy hyvin suunnassa. Sillä tää toimis hyvin, kun mietin kun rupeis tuikkimaan, niin toinen melois. Tässä tapauksessa sinä ja sitten niinku kohille ja tässä vaan keulasta heittelis. Mm. Joo, siellä on ensimmäinen kala. Ensimmäinen räftikala. Ei mennyt kauan. Onko sun ensimmäinen räftikala ihan niinku historiassakin? On. Topin ensimmäinen kala räftistä. Katsotaan onnistuuko täältä haavitseminen. Se kääntyy sulle sopivasti. No oli se aika pieni. No lähti nätisti irti. Päästetäänkö samaan tien vai? Juu. Mä lasken sen tästä. Niin. Joo. Lähti aika vauhilla. Joo. Niin. Onko vähän parempi? No vähän parempi ainakin kuin edelliset. No joo. Kysyin, että onko vähän parempi, niin opas nyt vähän parempi ainakin kuin edellinen, joka oli 12 senttiä. Jep, ei se mikään monsteri ottaa mäkään. Se olisi semmonen, jos oltais nälässä, niin otettais ruuaksi, mutta nyt ei oteta. No, alkoi löytyä kaloja. Kuitenkin. Se on normaaliin nähdä vähän vähemmän tätä operointitilaa, kun on tämmönen kameralaukku tässä eessä vielä muiden kamojen lisäksi. No. Ei varmaan erityisen iso kuitenkaan. Ei. No se vähän niinku ihan kovaa tärppiä tuommoinen, mutta Keskeytyt mun tauon, vaikka vissiin pärjäät kyllä ilman haavia senkin. No, kikkaili se senkaan, niin mä heitän tosta vähän isomman. jos serkku vaan niin. Noniin. Onko ollut tärppejä? Me ollaan vedetty ihan sarjana kalaa täällä. Vähän pientä tosin vielä. No, onko parempi? No on se taas vähän parempi kuin noin, mutta katsotaan nyt ennen kuin mennään taas arvioimaan. Värskii tuommoisen 3,9 mittaisen harjuksen. No siinä se on aika lähellä sun arvios. Ja hauskako nuo? Pitäisikö ottaa ruuaksi? Otetaan vaan. Tuli muuten vapaalla ajalla värillä. En usko, että oli väliä, mutta sillä se tuli.
Hienot noi evät kyllä, tommoset siniset. Topi, missä meidän isot kalat on? Ne on vielä järvessä. Pakko olla. Hyvän näköinen järvi. Aika paljon kalaa, mutta pientä kalaa. Lupaava alku, kun sä sait siitä rannasta heti lähtiessä ihan ok kokoisen harrin, mutta sen jälkeen niin on aika pientä. Yksi tommonen ruokakoon kala, muuta aika pientä ruokakoon kalaa. Isompaa saisi olla. Katsotaan miten käy tässä, kun lähdetään takaspäin tästä lounaspaikalta. Reilusti vaan. Reilusti. Joo, nyt riittää. Silleen, että syke tuntuu, kun syö. Mahtavan näköinen kyllä, kun on ne noin lähellä. Kämänen pikku purtila. Katos tätä höyrylaivaa. Ja hyvän matkavauhin saa pieneen myötätuuleen. Juho, mä ääntä kikkailet. Oho, mä heitin rantakoivuun. Sori. Katsotaan, se tulee tästä. Saamaan se tulee ainakin. Pro-meininki. Titti. Onneksi nämä tunturikoivut on matalia. Että se tehdään sen siivan mukana iloisesti liuku. Menikö ristiin? Menikö ristiin? Mulla on ainakin kalaa. Aha, no sitten mä vedän tästä. Vedä tälle puolelle, nosta tälle puolelle. Sä oot yläpuolelle. Mä oon alapuolella, enkö sokki? Enkä mä alapuolella, mä vedän ensin pois tästä. Tää on pieni kala. Tai en tiedä, nyt se yhtäkkiä lähti. Onko se hauki? Hauen rötjäke, älä anna puhkasta craftia. Pärjäätkö omines vai onko miten kiinni? Ihan mun puolesta hyvin voi ottaa. Parikin jos on niellyt niin syvällä, että on vaikea ottaa. Mitäs meillä tänään valmistui? Tänään meillä valmistui perunamuusia, pippurikastiketta ja karriharri, haukiharri, karria. Joo, se on pitkä aika, kun viimeksi on erämaassa syönyt haukea, mutta nyt sekin tulee taas testiin. Voisin veikata, että tuolla mausteella niin ei huomaa kumpi on harjusta ja kumpi
haukea, mutta katsotaan kohta. Haluaisin nähdä, että miten pitkään tää show kestää. Tässä on pikkasen nämä pari sateisempaa päivää viivästyttänyt meidän rytmiä, mutta toisaalta niin eipä tässä niin kauhean tarkkaa suunnitelmaa ollutkaan. Mutta alun perin piti jo eilen lähteä etenemään backrafteilla, mutta nyt sitten lähdetään tänään ja tuossa vielä sateeli tuohon about 2 asti, niin pysyttiin teltassa siihen asti ja torkuteltiin ja pelattiin jatsia, mutta nyt sitten sadeen laannuttua niin ruvettiin pakkailemaan. Ja ensin tulee pikkunen kantopätkä ja sitten päästään toivon mukaan melomaan mahdollisimman paljon. Joki on tosiaan aika kuiva, niin saa nähdä kuinka paljon joudutaan raahailemaan, kuinka paljon päästään nautiskelemaan melonnasta. Vaihtelu virkistää. Pikkumatka ja meloma. Vähän tuonne yläpaino. Kyllä tässä nyt kun sai kamat kyytiä ja pääsee melomaan, niin ihan lepposasti liikkuu. Toivon mukaan vaan ei olisi hirveästi raahaa. Siinä tulee ensimmäinen. 10:05 päästiin liikenteeseen. Heti aamu. Heti on sitten loppuu vesi kaikissa väylissä. Ei pääsi irti. Ei kun on se nyt edellä. 2 kertaa. Aukiks se? Auki. Vitsi, auki. Saa tänne varmaan. Olikin hauki kun kävi 2 kertaa kiinni. Vielä asota vauhdilla siitä. Mikä tuonne lensi? Tän reissun kiintiöhauet on syöty. Onko sun siinä? Hei, saako päästä? Joo, saa. Hyvä. Vakavalla ilmeellä. Tarkkaa puuhaa. Tuossa tuli pieni patikka väliin ja nyt taas laittamassa räftejä kasaan. Juha näyttää tossa, että miten on meidän kamppeet on suurimmassa osaksi tuolla räftissä kyydissä. Tämmöiset pitkät kuivasäkit menee tuonne sivutuupeihin. 2 tollaista isoa tuupia on tässä ja samanlaiset on tuolla Topin yksikössä. Ja sitten ne kamat mitä tarvii tuossa meloskelun aikana, niin meillä on tuossa vähän niinku sylissä repuissa. Kamerat ja muut kamppeet. Sitten toi vielä täytetään lopuksi ja
Eli tavallaan ilma menee tonne samaan, missä on noi kampepussit. Rafti itsessään painaa sen jälkeen jonkun verran, mutta sillä kun sitä meloo, niin se tietysti tulee aika kevyesti siellä mukana. Voi vähän jarrutellakin tehdä, vaikka tavallaan miehitään katsella tuota. Näyttää varmaan ihan hyvin. Tuosta oikein tiedä, että mistä päin. Mennään vähän sieltä joo. Hyvä. Jees. Jospa nyt olisi suvantoa. Nyt kelpaisi semmonen pitkä suvanto. Tyhjiä pooleja. Ei kalan kalaa. Yksi pikkuharjus. Mut muuten ei mitään havaintoa kaloista. Lompalo. Sitten tulee Kala. varis. En tiedä vielä. Mitä ihmettä, meillä on kala kiinni. Ei pääsi irti. Ei se ainakaan hauki ollut, kun se veti tolleen. No täällä kaloja. Koko ilta ja yö kalastettu ilman kalaa. Oho, nyt iski aika iso kala, mutta onko hauki kun vie sivulle? Tuo on ainakin iso kala. Auki. No niin, ollaan erinäisten vaiheiden jälkeen saavuttu tänne viimeiseen leiripaikkaan ja nyt tässä valmistetaan meidän yöllistä tai aamuyöllistä päivällistä ja tossa oli matkalla niin kuin toinen toistaan hienomman näköisiä kalapaikkoja ja jotenkin me onnistuttiin olemaan saamatta kalaa, mutta onneksi hätä ei ole tän näköinen. No, meillä on aina sitä varten, jos ei saada kalaa saamaan, niin meillä on mukana yleensä soijarouhetta ja nyt meillä on myös kuivalihaa ja kuivaliha on tänään vuorossa. Me paistettiin tai keitettiin tossa jo pippurilla maustettu riisi ja nyt sitten pistetään Jacklingsin kuivalihaa biltongia tänne vielä paistumaan. Tämähän on siis valmista, mutta se on mukavampi syödä lämpimänä, niin käytetään sitä pikkasen tuossa pannulla. Sitten ei muuta kuin bon appetit ja sen jälkeen potlo jo. Ja huomenna vielä viimeiset kalastelut ja viimeiset melonnat ja ehkä viimeiset patikatkin.
Rinkat on taas selässä ja tehdään tämmönen 2 kilsan siirtymä ja sitten jatketaan järvin melonnalla. Sää muuttuu aika rajusti, kun eilen sateli ja tänään varmaan lähennellään hellettä, jos ei ylikin. Vaihtelu virkistää. Nyt ei ehkä virkistä niin kuin näin tähän suuntaan, mutta toisaalta mieltä virkistää. Juhon vesitaksi kulkee taas. Tai vesibussi. Alkaa olla tää vaellus viimeistä melonta-etappia vaille finito, eli tässä vielä semmonen 8 kilometriä meloskellaan ja sen verran huonosti on kala syönyt tämän viimeisen tämän paluun aikana, niin laitetaan vielä uistimet vetoon, että jos me vaikka jotain kalaa saatais kotiin viemisiksi. Ei muuta kuin lähdetään sotkella. Samalla kun me jatketaan meloskelua, niin tiiviit terveiset täältä editointipöydän takaa. Ensinnäkin iso kiitos videon katsomisesta, toivottavasti viihdyit meidän matkassa. Ja jos haluat tukea kanavan toimintaa, niin Vapaa-Laelalla verkkokauppaan on tullut ennakkotilattavaksi juuri nyt, eli tämän videon julkaisun yhteydessä muutama hieno uutuus. Ensinnäkin Vapaa-Laella lottolippaa voi jälleen tilata, mutta sen lisäksi ennakkotilattavana on myös muun muassa tällaiset uudet puiset parkkikiekot. Suunnittelin tälle keväälle myös täysin uuden tunturitaimen grafiikan, ja nämä paidat, lippikset ja mukit saa samassa ennakkotilauksessa nyt pienellä alella. Käyhän kurkkaamassa. Ei oo totta, meillä on kala ja siellä on ahvene, ei oo kovin iso edes. Ei olisi aiheuttanut kovin isoja säväyksiä, mutta tässä ollaan 4 kilometriä uisteltu ilman yhtään kalaa. Ja se on kuule ahven. Aha. Haluatko ottaa? Ihan pieni olla. Ahvenia ne on. No veikkaisin. Juu. Ihan sopivia ruoka-ahvenia olisi nää.